On se aika scary. Missä se yksi on? Yksi on tuolla. Se on semmonen. Sateenvarjo. Aika spooky juttu. Niin. Se on siedettävämpi, kun se menee teistä poispäin. Se on helpompi ymmärtää, kun se menee teistä poispäin. Niin uskallakaan koskea. No, on siellä se sama ihminen kuitenkin. Kohta sä säikähdät, kun sä... Niin. Semmonen. Se haisee hassulta ja... Joo. Yksi on mun tukassakin. Huppua. Siinä on se piikki, älä sitä saa. Missä yksi jäi tuossa? Mä oon tuolta turvassa kavereitten. Nikkola syö, mikä on tosi hyvä merkki. Jamppa syö sateenvarjo, mikä sekin on ihan hyvä merkki. Uskaltaa koskea siihen. Laurikin aika rohkeasti siellä. Mä lähden taas käveleen, katsotaan tuolla perässä. Tuolla yksi ainakin. Ei nyt se menee sit rikki. Piarukin voi päästä jos. Tuuli siihen vähän ottaa. Tuuli siihen vähän ottaa. Se pitää tämmöstä. Ootas kun mä... hanska tippus. Noin. Mä sain tän mekanismin toimimaan. Alkuunhan ne säikähti. Se hoittaa. Se on ihan ok. Tämmönen tää. Puh. Se on ihan ok, ei haittaa vaikka säikähti. Se on tossa maassa. Toinen hanska jonnekin talon. Kyllä sitä silti voi kattoo. Niin katon sitä vähän. Muakin kiinnostais vähän kattoo. Nyt se kosket siihen itse. Ja se liikahti. Kyllä sitä voi silti katsoa. Tulkaa vaan. Voi kattoo. Siinä on just se, että kun sä kosket siihen, niin se liikahtaa. Ripa syö taas, rauhoittaa itseään, se on tosi hyvä. Jamppa menee syömään. Mä haluan pois mun selän takaa. Tule vaan. Joo. Se voi tehdä vähän äkkinäisiä muuveja sit, kun sä Joo, hyvä. Reipas. Hyvin. Hyvin. Väistää noita muita. Lauri koittaa tarkentaa. Sekin on tosi hyvä. Hän rauhoittaa itseään. Maana tuli mun selän takaa katsomaan. Hyvä tutkii.
helppoa. Jamppakin tulla kattoo. No, vaihtaa toiselle puolelle. Ne liikuttaa sitä. Joo, kyllä siihen koskee voi. Nyt se liikkuu jo noin paljon eikä kukaan säikähtänyt. No, aika pieni reaktio. Kohta se lähtee koko varjo ja sit se säikähtää seuraavaksi sitä, että se tulee sen mukaan. Lauria kiinnostaisi, mutta ihan ei uskalla tulla. Hyvä, että se teki noin vähän. Seuraavaksi se tosiaan lähtee koko varjo mukaan ja sitten ne pelästyy sitä, kun se liikkuu niin isosti. Pitäisikö mä ottais, kattokas, nyt kun mä otan sen käteen. Nyt se täältä nousee tälleen. Mä laitan sen mun pään päälle. Näin. Nyt se muuttuu taas jännittäväksi, kun se ei oo kamassa. Mä lähden kävelemään tästä niinku heistä. Mä voin ihan itse valita, tuleeko se vielä mukaan, kiinnostaako heitä sen verran vai jääkö se tonne. Kaikkia kiinnostaa. Kaikkia kiinnostaa. Aika rohkeasti kiinni jo tonne. Noin, se heilahtikin aika rajusti eikä mitään reaktio. Nyt se hajo. Jamppa! Rikkoo sitä ei saa. Seuraavaksi se käy päälle tän. Ja. Sitten täytyy jo vähän niinku sanoa, että nyt sun täytyy irrottaa, koska seuraavaksi se tosiaan saattaa vaikka etuusalla kauhasta sieltä. Se on semmonen orjen tapa ainakin, en tiedä onko mun. Hop! Näin. Otetaan taas tää heiluttelu. Aiheuttaa pienen jännittyneisyyden, mutta ei paikalta poistumista. He katselevat. Ruukkaan tätä sateenvarjoa täällä. Ripa tulee jopa lähemmäs, vaikka tää liikkuu koko ajan. Jamppa tulee oikein katsomaan. Hyvä, hienot. Koko ajan liikkuu tänne. Sitten avataan se kunnolla. Kukaan ei poistunut. Kaikki vähän hätkähti, kukaan ei poistunut. Sama juttu. Availen tätä tässä heidän vieressä. Äänestä varmaan kuuluu milloin se tapahtuu. Lähti jo pois. Eli heille riitti niinku tää tehtävä. Tää tuli riittävän tutuksi, että he ei jaksaa enää tehdä tämän. Eli tähän mä lopetan, koska he tavallaan niin kuin mun mielestä aika hyvin tottu siihen. Kukaan ei enää säikähtänyt. Ja nyt heitä kiinnostaa jo enemmän nujuta keskenään. He ei pidä tätä niin kuin uhkana, he uskaltaa olla täällä itse, vaikka tää on täällä tää sateenvarjo. Ja Manu tuli kerjäämään rapsutuksia. Päätämme tähän.